Vuonna 1867 Venäjä myi Alaskan Yhdysvalloille hieman yli $7 miljoonalla. Tämä kauppa oli tuolloin monille suuri yllätys. Venäjä oli köyhtynyt Krimin sodan jälkeen, eikä kaukaisen Alaskan ylläpito enää onnistunut taloudellisesti. Lisäksi Alaska oli hyvin kaukana Venäjän pääalueista, joten sen puolustaminen sodan sattuessa olisi ollut lähes mahdotonta. Venäjä pelkäsi myös, että Iso-Britannia voisi hyödyntää tilannetta ja vallata Alaskan Kanadasta käsin. Kaikki tämä johti siihen, että keisari Aleksanteri II päätti myydä alueen Yhdysvalloille ja sopimus valmisteltiin nopeasti. Sopimus allekirjoitettiin vuonna 1867 ja Alaska siirtyi virallisesti Yhdysvaltojen hallintaan. Monet amerikkalaiset pilkkasivat kauppaa ja kutsuivat sitä Seward's Follyksi viitaten ulkoministeri Sewardiin. Myöhemmin Alaskasta löytyi kultaa ja alueen todellinen arvo alkoi paljastua. Alaska osoittautui myös rikkaaksi öljystä ja muista luonnonvaroista tehden kaupasta yhden historian kannattavimmista. Näin yksinkertainen maakauppa muutti historian, Alaska vaihtoi omistajaa ja vaikutti sekä Venäjän että Yhdysvaltojen tulevaisuuteen.